Eli Joonas Itkonen, olet ensimmäisiä suomalaisia Pokemon Go-pelaajia, jotka on päässyt levelille 40. Eli mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa vaan sitä, että on kerännyt pelissä 20 miljoonaa kokemuspistettä, jolloin pääsee tälle tasolle. Se on suhteellisen suoraviivainen, mutta varsin aikaa vievä prosessi, että pääsee tähän tilanteeseen. Niin kauan siihen meni aikaa? No itseltä meni ihan tasan puoli vuotta siihen aikaa. Tosin en nyt ihan ehkä koko ajan täydellä intensiteetillä pelannut sen puolen vuoden aikana, mutta kuitenkin voisi sanoa, että kyllä se paljon tunteja siihen sai kulumaan. Osaatko sanoa keskimäärin päivässä, että mitä olet enimmillään pelannut? Mitä enimmillään ehkä olen pelannut, niin kyllä olen saattanut jonakin viikonloppupäivänä olla 10 tuntiakin, mutta sen jälkeen on kyllä ollut sen verran väsynyt, että ei kyllä tuntunut jo siltä, että en pelaa enää ikinä sen jälkeen. Että jotakin semmoista 5 tuntia saattanut niin kuin normaalina päivänä, sekin on aika paljon, ihan, mutta se on kuitenkin semmoinen määrä, että sen pystyy vielä niin kuin tekemään aina yhdessä päivässä. Eli mikä kamppailu on jäänyt parhaiten näistä mieleen? No tämmöisistä Pokemon salikamppailusta niin ehkä parhaiten on jäänyt mieleen tämmöinen tilanne, kun Hämeenlinnassa yksi sali, joka oli käytännössä Hämeen linnan vallihaudan keskellä, niin tänne piti päästä. No pelissä pitää päästä tarpeeksi lähelle sitä salia, että sä pystyt taistelemaan sillä. No siinä saattoi mennä sillä tavalla, että saattoi monta minuuttiakin aina yrittää, että sä pääset tarpeeksi lähelle sitä salia, että sä pääset edes sinne taistelemaan. Niin mun piti tiputtaa se sali jostakin tasolta 7 tasolle 0 ja siinä meni yli puoli tuntia ja siinä oli kova pakkanen. Se tuntui tosi haastavalta ja hieno tunne, kun lopulta sai sen voitettua. Se oli aika niin kuin haastava tapaus. Onko joskus ollut usko mennä? No, varsinaisesti ei siihen, koska kyllä mä tiedän, että mä pystyn aina jatkamaan tätä peliä, mutta ehkä jonkinlainen kyllästymisen tunne jossakin kohtaa, kun on huomannut, että ei tässä tämän jälkeen ei enää on aika vähän, mitä pelissä uusien tasojen saavuttaminen esimerkiksi antaa mitään niin kuin hyötyä, niin siinä kohtaa tuntuu, että onko tässä tekemisessä ja tässä ajankäytössä mitään järkeä. Jossakin kohtaa on tullut tällaisia ajatuksia, mutta kyllä sitä on aina jaksanut vaan eteenpäin pelata sitten kuitenkin. Thank you.